Kirvennäs. Joo. Miltä se näyttää? Ei pitäisi olla mikään paha homma. Sähän on taikuri. Mä oon sulle kahvit velkaa. Vähintään. Ihan pikkujuttu. Haluaisiko joku tulla mun kyydillä? Kyllä mä voisin ainakin tulla sun seuraksi tohon, että sun ihan yksin tarvii ajalla. Ei, kyllä mä pärjään. No mä ajattelinkin lähinnä itteeni, että pääsen varmasti kotiin. Just. Turvallista matkaa! Samoin! Jos joku ei vielä ilmoittautunut niihin meidän legendaarisiin koulujen päätösbileisiin, niin nyt kannattaa tehdä se nopeasti. Mähän voi vaikka tulla vielä samaan järjestelyissä. Joo, sehän olisi kiva. Voit toimia makutuomarina tai jonain. Lennikin joutuu Lontoon megabileiden jälkeen kyykkimään jollain nuotiolla. Mä vielä suosittelin sille tätä koulua. Salobileet saaressa. Mä voin kutsua sinne koko kouluun. Et kaikki ei pääse. No, se on just se juttu. Minkä tähän nämä kaikki nimet on vedetty yli? Sunkin. Kai sä nyt tiedät. Häh? No sen... jutun takia. Niin minkä jutun? Lenni, tule tulossa enää ketään. Mun pitää mennä. Et sä oot kutsunut Tuijaa. Kaikille ei riitä tilaa. Toi nyt on vähän epäröillä. Hei, Lenni. Voitko sä nyt kertoa, että mitä on meneillään? Luota mun. Tästä tulee hauska ilta. Mene. Mene hyvä setti. Mikä tää on? Aloitetaan illan ohjelma arpomalla skumppapullo. Eka pari, joka löytää puolikkaat, voittaa. Parit jaetaan arpomalla. Samanlaiset kortit saaneet, niin ne on pari sitten. Kenellä on hertta S? Kuka sä oot? Eiks näillä pitänyt olla mysteeribileet? Noniin, arvasin. Mä sain tällaisen. Me taidettiin olla ekoja, niin eiks se pullo kuulu nyt meille? Niinhän ne säännöt meni. Sit mennään.